kaupungin omistama yhtiö myy palveluita kaupungille itselleen ja tästä on tavoitteena voittoa, niin sehän on ihan näin niin kuin liiketaloudellisesti ajatellen aivan järjetön kuvio, että miten kaupunki tekee voittoa myymällä palveluja itselleen. Se on ihan aivan mieletön ajatus, eikä kukaan pysty sitä selittämään, että miten tämä muka tapahtuisi. Oikealla laidallahan helposti nähdään sille, että kunnan tehtävä on ikään kuin jakaa verorahoja yksityisille yrityksille. Eli kaikki toiminnot ikään kuin ostetaan yksityisiltä yrityksiltä ja näin se niin kuin kunnan tehtäväksi jää tavallaan verorahojen hallinnointi ja ohjaaminen yksityisille yrityksille. Tervetuloa tänne Vasemmisto toimii -ohjelmasarjan pariin taas. Ja täällä on vieraanani Jouni Sirén ja minä olen Tiina Heikkilä. Jouni, sä oot Tampereen Vasemmiston puheenjohtaja, muun muassa sä oot varavaltuutettu ja yhdyskuntalautakunnan varajäsen. Ei kun ihan varsinainen. Varsinainen jäsen, joo. Miltä se politiikka näyttää sun näkökulmasta, kun sä oot nyt ollut tässä niinku keskeisessä asemassa Tampereen Vasemmistossa aika pitkään? No, politiikkahan näyttää nyt just aika poikkeukselliselta, kun meillä on täällä Tampereella niin jännittävä kuvio valtuustossa, että meillä on yhtä lukuun ottamatta koko valtuusto tämän meidän pormestariohjelman takana ja niin kuin periaatteessa ollaan ajamassa samaa asiaa, mutta sitten kuitenkin ne ryhmien väliset erot on aika lailla tullut tuossa esille ja niitä on sitten koitettu sopia ja liittää yhteen ja välillä on neuvotteluissa ollut aika kipakkaakin. Joo, saa vaihtoa. Ilmeisesti on siis poikkeuksellista, että on tämmöinen koalitio, että siinä kaikki muut paitsi yksi on mukana. Ei ole mun käsittääkseni koskaan aikaisemmin ollut. Joo, eli neuvottelussa on ollut kipakkaakin sanavaihtoa, niin minkä tyyppistä sanavaihtoa siellä on ollut? Mistä asioista siellä on sitten kiistelty? No, kyllähän viime syksynä, kun oli puhetta kaupungin liikelaitosten yhtiöittämisestä esimerkiksi, niin siitä oli aika tiukastikin saatiin kritiikkiä siitä, että me vastustettiin sitä. Toinen tilanne oli tietysti budjettineuvotteluissa tuotiin esille se vaara, että se budjetti ei pidä, koska tärkeisiin asioihin, niin kuin sosiaali- ja terveyspalveluihin, oli varattu aivan liian vähän varoja. Onko tämä tyypillistä, että varataan liian vähän varoja? Kyllä se valitettavasti on aika yleistä, että monesti kun talousarvio tehdään, niin yritetään kaikin mahdollisin keinoin niin kuin pitää ne menot sellaisena, että vältytään verojen korotukselta, koska monet ryhmät on sitä mieltä, että nimenomaan verojen korottaminen on se suurin paha. Ja sitten laitetaan ne menoarvio niin pieneksi, että veroja ei tarvitse korottaa. Ja sitten kuitenkin sitten huomataan, että ei se arvio riitä. Ja sitten tarvitaan lisäbudjetti, jotta voidaan jo hoitaa nämä lakisääteiset kulut, joita niin kuin sosiaali- ja terveyspuolella suurin osa kuluista on ihan sellaisia, mitkä laki vaatii, että kaupungin on hoidettava. Niin, että se ei ole edes mikään kuntapäättäjän oma valinta, vaan että se on todella pitäisi budjetoida siis lain mukaankin jo. Lain mukaan ne asiat, ne palvelut pitää turvata ja se on tietysti kuntapäättäjien asia arvioida, että paljonko niihin tarvitaan rahaa, mutta kyllähän pystytään laskemaan, kuinka paljon menee palkkoihin ja muihin tällaiseen, että niin kuin, ja kuinka paljon yksi ihminen voi hoitaa asioita, niin kuin asiakkaita tai potilaita, niin kyllä sen sillä lailla tiedetään. Tämähän on ollut sosiaali- ja terveyspuolella Tampereella, niin tämähän on niin kuin vuosia jatkunut. Tämä on ihan tämmöinen perinne, että nämä asiat niin kuin hoidetaan. Mainitsit sen veroprosentin, että siitä aina väännetään sitten myös, kun on budjettikeskustelut. Niin minkä takia se kunnallisveroprosentti on niin vaikea asia kunnallispoliitikoille? On kyllä hyvä kysymys, että sehän on sellainen elämää suurempi asia. Välillä tuntuu siltä, että niin kuin joillekin puolueille, erityisesti nyt tuolla oikealla laidalla, niin että se on, että se
veroäyrin korottaminen 0,25%, jolla jo sillä voitaisiin hoitaa monia asioita kuntoon, niin se nähdään sitten niin isona asiana, että mieluummin esimerkiksi otetaan velkaa, kun nostetaan veroäyriä sen verran, että saadaan talous kuntoon. Eikö se ole vähän ristiriitaista, kun kuitenkin sillä, että on jonkinlaiset riittävät hyvinvointipalvelut, niin on kaiket ihmisten kesken kuitenkin suht suuri konsensus yhä olemassa, että se mieluummin hyvät palvelut ja vähän lisää veronkorotusta kuin toisinpäin, niin silti se on näin, niin mistä se mahtaa johtua? No niin, niinhän sitä luulisi, ja kyllä jos ihmisiltä kysytään, niin kaikissa gallupeissa suomalaiset sanoo, että suomalaiset maksaa mielellään veroja ja vaikka vähän enemmän, että sit palvelut saatais hoidettua kunnolla, mutta tämä on tällainen, kun jotkut puolueet haluaa nyt vaan jotenkin osoittaa omille kannattajille, että he ovat nyt saavuttaneet jotain, ja sitten saavutus on sitten se, että pidetään veroäyri pakkomielteisesti tietyllä tasolla, vaikka se käytännössä niin olisikaan, kun sitten joudutaan tekemään lisäbudjetteja, joudutaan tekemään leikkauksia asioista, jotka olisi tarpeen näin. Tai sitten kuitataan niitä tuloja kiinteistöverolla tai tonttivuokrilla tai muilla asiakasmaksuilla, kaikilla tällaisilla. Niin, tosiaan sitä budjettia voi monella tavalla sitä voi paikata, niin eräs tapahan on sitten sekin, että myydään julkista omaisuutta, niin minkä tyyppisiä kunnan omaisuuden myyntisuunnitelmia nyt tässä on suunnitteilla? No ihan semmoisia julkilausuttuja asioita, jotka on siis esitetty, ihan niitä missään vielä on päätetty, niin on kaupungin kiinteistöjen, siis osan kaupungin kiinteistöistä myyminen, että on esitetty esimerkiksi Frenkelin kiinteistön myymistä ja joidenkin muiden tällaisia sitten on. Mutta kuten sanottu, eihän se ole missään vielä päätetty, että ne on vain esityksiä, että tällaisia on tehty. Sitten kyllähän aina sitten vilahtaa sellaiset asiat. Sähkölaitoksen myymistä aina tuodaan esille, vaikkei sitä kukaan ole virallisesti myöntänyt kannattavansa, mutta että se on, ne on tällaisia. Samoin tilakeskuksen yhtiöittäminen viime syksynä oli sellainen, joka monien mielestä on ikään kuin ensimmäinen askel siihen, että sitä ollaan sitten myymässä. Niin kaupunkihan on myös myynyt omaisuuttaan tässä viime aikoina jonkun verran, ja ehkä tämä on ollut trendi, että julkista omaisuutta ei haluta omistaa, vaan sitä halutaan myydä pois. Niin mitä sä ajattelet siitä, että onko siinä järkeä, että jos vaikka omistetaan keskustasta joku kiinteistö, kuten tämä mainittu Frenkel, niin kannattaako sellaista myydä? No ei. Siis Frenkel on minusta esimerkki siitä, että ei missään tapauksessa pidä myydä. Se on ensinnäkin se on sellaisella paikalla ja sellainen kiinteistö, että minusta se kuuluu ehdottomasti pitää kaupungin omaisuutena. Ja ylipäänsä pitää aina miettiä, mitä sillä myymisellä saavutetaan. Että se on kuitenkin se on kertatuotto, mitä sitä saadaan, kun joku omaisuuserä myydään. Ja ei sellaisella voida ratkaista mitään taloustilannetta. Kyllä sitä, käyttötalouden pitää pyöriä niin, että menot ja tulot on pitkällä aikavälillä tasapainossa, ja silloin se pitää tehdä verotuksella ja tällaisella keinolla, eikä myymällä kaupungin omaisuutta. Se on aivan kestämätön. Niin, toinen juttu, mitä tehdään, niin myymisen ohella on yhtiöittäminen, ja sitä haluaa usein oikea laita erityisesti tehdä, niin tätä tilakeskuksen yhtiöittämistä, niin sitä on nyt kanssa pidetty esillä, niin mitä sä siitä ajattelet? No sehän oli sellainen näytelmä, että oli aika vaikea nähdä, että mitkä oli ne ongelmat, mitkä ratkaistiin muuttamalla kaupungin liikelaitos yhtiöksi. Sitä ei kukaan kertonut. Puhuttiin ketterästä päätöksenteosta ja tehokkaammasta johtamisesta ja vaikka mistä, mutta ei kukaan sanonut, mitä tällä saavutetaan. Nythän yhtiömuoto on sillä lailla ongelmallinen, että siihenhän ei,
ei oikeastaan pystytä puuttumaan, vaikka ne on kaupungin omistamia yhtiöitä, niin niiden toimintaan ei suoraan pystytä puuttumaan. Että ei välttämättä edes tiedetä, mitä päätöksiä siellä tehdään. Että se on hyvin, hyvin outoa. Ja ylipäänsä tässäkin tapauksessa sitten laitettiin tälle perustettavalle yhtiölle vielä tällainen niin kuin voiton tavoittelu tehtävä, että sillä pyritään, kaupunki myy palveluita, kaupungin omistama yhtiö myy palveluita kaupungille itselleen ja tästä on tavoitteena voittoa, niin sehän on ihan näin niin kuin liiketaloudellisesti ajatellen aivan järjetön kuvio, että miten kaupunki tekee voittoa myymällä palveluja itselleen. Se on ihan aivan mieletön ajatus, eikä kukaan pysty sitä selittämään, että miten tämä muka tapahtuisi. Ja sitten siitä niin kuin helposti tulee sellainen käsitys, että tämä nyt tämä yhtiöittäminen oli ensimmäinen vaihe siihen, että jossain vaiheessa sitten se myydään se yhtiö yksityisille. Ja sehän tässä tietysti oikealla laidallahan helposti nähdään sille, että kunnan tehtävä on ikään kuin jakaa verorahoja yksityisille yrityksille. Eli kaikki toiminnot ikään kuin ostetaan yksityisiltä yrityksiltä ja näin se niin kuin kunnan tehtäväksi jää tavallaan verorahojen hallinnointi ja ohjaaminen yksityisille yrityksille. Mikä tietysti sitten ei ole kauhean järkevää eikä hyödyllistä sitten palveluiden tuottamisen taloudellisuuden kannalta eikä sitten myöskään sitten sen demokraattisen päätöksenteon kannalta, koska niihin yksityisiin yrityksiin ei päästä vaikuttaa vaalien avulla. Se on sopivasti Niin, sä oot siellä yhdyskuntalautakunnassa, eli yhdyskuntalautakunta päättää kaupungin kaavoituksesta. Esimerkiksi siitä, että jos täällä joku vanha rakennus halutaan purkaa, niin yhdyskuntalautakunta pyörii sitten niiden asioiden parissa. Niin, muun muassa joo. Joo. Niin mitä muuta yhdyskuntalautakunta tekee? No yhdyskuntalautakunta hyväksyy siis kaavat, että mitä rakennetaan minnekin, että annetaanko joku maapläntti asuntotuotannolle vai rakennetaanko siihen tie vai parkkipaikka vai mitä sille tehdään. Tällaisia päätöksiä tehdään yhdyskuntalautakunnassa, että se on siinä mielessä hyvin tärkeä ja kiinnostava. No miltä nämä tulevat vuodet näyttää? Tuleeko asuntotuotantoa vai parkkipaikkoja? Asuntotuotantoonhan on paljon satsattu. Tänähän periaatteessa rakennetaan asuntoja 3000 ihmiselle per vuosi, ja sekään ei välttämättä ole tarpeeksi. Ongelmahan se on siinä, että ne rakennettavat asunnot on enimmäkseen omistusasuntoja ja aika kalliita. Että vaikka kaupungin suunnitelmiin on kirjattu, että 30% kaikista uusista asunnoista pitäisi olla niin sanotusti kohtuuhintaista asumista, eli vuokra-asuntoja tai omistusoikeusasuntoja tai tämän kaltaisia, niin tähän mennessä niin sitä suunnitelmaa ei koskaan toteutettu. Että tämä on sellainen, minkä kanssa täytyy nyt vielä niin kuin tehdä paljon töitä. Ja pitäisikö julkista asuntotuotantoa sitten olla enemmän? Kyllä pitäisi. Ja sehän on juuri on ongelma, että sanotaan, että se syy, minkä takia näitä asuntoja, kohtuuhintaisia asuntoja ei ole rakennettu, on se, että ei ollut tarpeeksi tontteja. Ja nythän se on tavallaan niin kuin kaupungin tehtävähän olisi nyt osoittaa niitä tontteja näille tällaisille asunnoille. No minkä takia sitten kaupunki ei ole osoittanut viime aikoina riittävästi siis vuokra-asuntotuotantoon tontteja? No sen takia, että se rakentamisen aloite on yksityisten rakennusyhtiöiden on käsissä ja sitten taas toisaalta tonttien myyminen ja vuokraaminen yksityisille rakennuttajille tuo tuloja kaupungille. Et se on tällainen valinta. Että niin, eli kaupungille tulee enemmän tuloja näistä yksityisistä kämpistä kuin julkisesta sitten vuokra-asuntotuotannosta. No näin voi sanoa joo, koska ne julkiset vuokrataloyhtiöt, niin ne on kaupungin omistamia yhtiöitä, että tavallaan se on sitten niin kuin täytyisi ohjata niitä varoja sinnekin sitten. Joo, no miltä tämmöinen yksityisautoilun tulevaisuus sitten Tampereella näyttää, että tänne nyt ratikkaa rakennetaan, niin yhdyskuntalautakunnan näkökulmasta? No siitähän on tehty ihan hyviä päätöksiä, että yksityisautoilun osuutta liikkumisesta vähennetään, ja kyllähän siihen on tehty
tehty paljon ratkaisuja, mutta kyllähän toisaalta sitten nämä aika suurelliset suunnitelmat näistä isoista parkkiluolista ja tällaisista, että vähän tuntuu, että ne niin kuin sotii sitä vastaan, mutta kokonaisuutena se näyttäisi nyt hyvältä, mutta sitten aina välillä tulee semmoisia outoja juttuja. Nyt ikään kuin vaikka nyt tämä Kunkun parkki, eli tämä parkkihalli tähän Tampereen keskustan länsipuolelle, ja sitten tämä Amurin tunneli, jolla sitten liitettäisiin se parkkihalli tuohon rantatunneliin, niin ne on suuria tällaisia hankkeita, joiden hyödyllisyyttä nyt niin kuin tämän niin kuin autottomuuden näkökulmasta ei kauheasti niin kuin pysty näkemään. No, mitä sitten, jos on kiinnostunut esimerkiksi näistä kaavoitusasioista ja vaikkapa siitä yksityisautoilun vähentämisestä, niin mikä on sitten niin kuin semmoinen järkevä tapa Vasemmiston kautta tulla toimintaan mukaan? No, meihin voi ottaa yhteyttä, voi esimerkiksi suhun. Muuhun voi ottaa yhteyttä, niin että sivuilta löytyy tiedot, ja sitten voi tulla ihan hihasta vetäseen. Me ollaan tuolla toreilla ja turuilla säännöllisesti, ollaan keskustorilla joka kuukauden ensimmäinen maanantai, ja meidän teltta on lähiöissäkin aika useasti, että sitä voi seurata, että jos siellä meidän teltan näkee, niin ei, tervetuloa vaan juttelemaan. Joo, ja varmaan voi laittaa Facebook-viestiä. Ilman muuta. Kaikkea tällaista voi laittaa. Ollaan Facebookissa ja Twitterissä ja joo, joka tuutissa. Tekään ette varmaan näe kaikkialle, että se on hyväkin, että tulee näitä yleisövihjeitä. Joo, ilman muuta, kyllähän niitä tuleekin, mutta kaikki yhteydenotot on tietysti tervetulleita. Joo. Me siis kiitämme katsojia taas, eli tässä oli Jouni Sirén haastattelussa. Kiitos vaan mielenkiinnostanne. Kiitos.